Me ollaan täällä ihanan idyllisessä Genelec Housessa Helsingissä ja me ollaan Noora Louhimo Experience. Mä oon Noora Louhimo, laulaja ja lauluntekijä ja minä olen Samuli Erkkilä, soitan levyllä kitaraa ja olen tuottanut ja myöskin säveltänyt lauluja. no ihan alun perin mä oon haaveillut tästä omasta soloalbumista yli 10 vuotta ja me ollaan oltu yli 10 vuotta jo ystäviäkin Samulin kanssa ja tässä ollaan niinku vuosien varrella huomattu, että meillä toimii tosi hyvin semmoinen tiimityöskentely ja oikeastaan sitten tässä 2-3 vuotta sitten tuli semmoinen, että voisi ruveta vähän niinku alustavasti jotain biisejä ja aiheita tekemään. Ja tietysti tämä koronapandemian lockdown-aika sitten myöskin soi meille paljon enemmän aikaa keskittyä näihin biiseihin ja tosiaan siitä se oikeastaan sitten lähti tämä idea. Kyllä, mutta olihan siinä silleen, että muistaakseni me ollaan tehty biisejä joku 7-8 vuoden aikana, että vanhimmat biisit, mitkä on tähän levylle päätynyt, niin mun mielestä ne on ihan sieltä asti. Joo, haluttiin saada semmoisia niinku kultakimpaleita myös sieltä vuosien takaa. Suurin osa albumin kappaleista on tosin niin kuin tehty oikeastaan tuon lockdownin aikana, mutta että pari semmoista kultakimpaletta sit sieltä, niin. sieltä alkupuolelta sitten. Tää on trippi. Monellakin eri tavalla. Henkilökohtaisesti tää on tietysti, mä halusin näyttää itsestäni niin kuin kaikki värit. Ja Samuli on ollut täydellinen parivaljakko auttaa mua näyttämään. Mä oon koittanut ne saada näihin kansiin. Kyllä. Nooralla niitä värejä kuitenkin riittää ja näin. Ja aika yhteisymmärryksessähän meillä oli se, että halutaan tästä mahdollisimman värikäs. Siitä on varmaan ainut sellainen kritiikkikin, mitä nyt on jostain kuullut, on saattanut tulla siitä, että onpas montaa genreä tällä levyllä, mutta niin. Se on kyllä ikävä kyllä näin tarkoitettukin. tai oikeastaan niin, enkä pahoittele ollenkaan, että kun, siis mähän kävin semmoisen identiteettikriisin tämän asian kanssa ennen kuin me ruvettiin jo niin kuin kunnolla työstämään. Mehän jouduttiin pistää siis biisinkirjoitus jäihin siksi aikaa, kun mä saan niin kuin itselleni kirkastettua sen, että mitä mä haluan tehdä ja se oli hirvittävän vaikeaa ja haasteellista, koska mä oon tehnyt ihan kaikkia mahdollisia genrejä urani aikana ja sitten oli tosi vaikeaa niin kuin päättää, että miten mä tykkään tehdä eniten. Ja se ratkaisu oli se, että mä rupesin kasaamaan Spotify-listaa, missä sinne rupesi tulemaan AC/DC, Aretha Franklin ja Janis Joplin ja kaikkia niitä, mitä mä rakastan. Totta kai tuottajallekin se on paljon niin kuin mukavempaa ja biisin kirjoittajana, että tiedetään mihin suuntaan ollaan menossa. Sama juttu itsellä, että niin kuin on paljon tehnyt erilaista musiikkia, ollut myös erilaisissa kokoonpanoissa ja muuta. Ja sitten kun Nooralle alkoi selkeytymään se jollain tavalla, niin mulle selkeeni se, että mä en pistä itteeni mihinkään lokeroon. Niin. Mä teen ihan mitä mä haluan, hyvällä kyllähän fiiliksellä. Kansissa kuitenkin. Niin, että hyvällä fiiliksellä, että kaikki lähtee niinku siitä fiiliksestä. Ja ei minkäänlaista kaupallista ajattelua, vaan nimenomaan niin, että kaikki lähtee sieltä sielusta ja sydämestä. Ja mun mielestä se kuuluu myös tuossa albumilla tosi hyvin. Suurin osa kaikista sessioista oli Hankasalmella Samulin lapsuuden kodissa oikeastaan. Että siellä on tää Jaba-studio, missä on siis myöskin äänitetty tää albumi suurimmaksi osaksi. Että rumpuja ja joitain instrumentteja lukuun ottamatta siellä on niin kuin äänitetty kaikki, mutta myöskin biisit, suurin osa biiseistä on syntynyt siellä. Ja siellä luovuus kukoistaa ja sielu lepää. Mutta se on ihan totta, se on siinä järven rannassa. Siellä saa ihan rauhassa verkkarit päällä fiilistellä musaa. Ja varsinkin kun tämä lockdownin aikana tehtiin ehkä suurin osa biiseistä ja siitä albumin esituotannosta, niin sehän oli semmoista niinku myöhään valvomista ja semmoista niinku ideoiden ilotulitusta. Kyllä, sitä mä haluan jotenkin vaan korostaa, että kuinka ihana ystävä Samuli on, että hänen kanssaan on niinku turvallista
jopa vääntää asioista. Että me ollaan siis ärräpäitä lentänyt. Kyllä me osataan vääntää. Niin, mutta sitten aina päivän päätteeksi niin kuin sovittiin ja päästiin johonkin lopputulokseen. Ikinä ei jäänyt sellaista, kukaan ei mennyt pahalla mielellä nukkumaan ikinä. Niin. Ja silleen se pitää mennäkin. Ja myöskin pitää pystyä tämmöisessä tiiviissä yhteistyössä niin tuomaan ne omat tunteet ja ajatukset esille, vaikka ne ei olisi samat. Totta kai niin kuin pääasiallinen kysymys on siitä, että mitä Noora itse omalta albumiltaan haluaa. Että niin kuin mun mielestä meillä on se roolijako tässä kohti ollut selvä, että mulla on omat mielipiteet, mä teen sovitusta, mä teen tiettyjä, mutta kyllähän sulla se viimeinen ääni, että jos sä haluat esimerkiksi niin kuin oikeasti vetää jonkun laulun tietyllä tavalla tai muuta, niin kyllä sä sit, en mä niin kuin sun puolesta sitä laulaa. Niin ei mennyt niinku rekkinahti niin. Silleen jumiin missään. Niin. Ja musta tuntuu, että tuon prosessin aikana meistä myös tuli vielä parempia ystäviä, että vaikka vuosia ollaankin oltu ystäviä, mutta nyt kun pääsi oikein tiiviisti tekemään ja jakamaan ajatuksia ja me ei pelkästään musiikillisista asioista, vaan elämästä ylipäätänsäkin, niin jotenkin päästiin niinku biiseissä ja kaikessa niinku vielä syvemmälle levelille niinku niiden keskustelujenkin kautta. Totta kai.